Kolmoskanavan näkyvyysalue laajenee. Marraskuun 30. päivänä aloittaa 5 uutta aluetta Kolmosen ohjelmien lähetykset. Pihtiputaan yleisradioasema lähettää ohjelmat UHF-kanavalla 43. Näkyvyysalue ulottuu Kiuruvedelle, Haapajärvelle, Lestijärvelle, Kyyjärvelle, Saarijärvelle ja Tervoon. Haapaveden yleisradioaseman näkyvyysalue ulottuu Vaalaan, Lumijoelle, Himangalle, Lestijärvelle, Pihtiputaalle ja Kiuruvedelle. Ohjelmat näkyvät UHF-kanavalla 31. Tervolan yleisradioaseman näkyvyysalue ulottuu Iihin, Ranualle, Vikajärvelle ja Pelloon. Ohjelmat näkyvät UHF-kanavalla 25. Posion yleisradioaseman ohjelmat näkyvät UHF-kanavalla 27. Näkyvyysalue ulottuu Rukalle, Kemijärven eteläpuolelle, Ranualle ja Isosyötteelle. Pyhätunturin yleisradioaseman näkyvyysalue ulottuu Tanhuaan, Tepsaan, Unariin ja Sallaan. Ohjelmat näkyvät UHF-kanavalla 24. Jo 98% suomalaisista voi seurata Kolmoskanavan ohjelmia. Tervetuloa Kolmoskanavalle. Nyt uusi Revlon Flex ja Panthenol. Joka pesun jälkeen entistä kiiltävämmät upeammat hiukset. Raikkaat, puhtaat, terveet hiukset. Kauniimmat kuin koskaan. Sinunkin hiuksillesi oma shampoo ja hoito. Molemmissa hoitavaa Panthenolia, silkkiproteiinia ja valloittava Flex tuoksu. Kokeile. Beautiful. R-videokioskeissa tarjous maanantaista keskiviikkoon. Kaikki elokuvat. 25 markkaa vuorokausi. Äkkiä R-kioskille. Hallitus on päättänyt, että silmälaseja ei saa enää vähentää verotuksessa. Sori vaan, Iiro. Me Näköala-optikot annamme edelleen verovähennyksen. Soita heti 9800 33833 ja tule hakemaan Näköala-optikolta uudet lasit verovähennettyyn hintaan. Varmasti vaatehuoneen paras paitatarjous. 2 upeaa Jan Stuart merkkipaitaa nyt 99. Siis 300 merkkipaidat nyt 99. Ja vain kaikista valtakunnan vaatehuoneista. Tänä isänpäivänä anna hänelle ainutlaatuinen Gillette Sensor. Parasta isän parranajoa. Matto kuuluu elämään. Merkkimatto liikkeesi. Huonekalu Grönfors Iisalmi, Kustaa Surakka Oy Joensuu, Matto Koivulahti Kuopio. Pysyvää edullisuutta. Atria Snack-makkara ja uunimakkara 6,90. Nokia luonnonystävä WC ja talouspaperi 8,90 ja Valion glögit 5,90 litraa. Hilat Kuopio ja Joensuu sekä CM-tavaratalo ykköspaikka Varkaus ja Hyvä City Iisalmi. To notice little things like that, whether a girl is a blonde or a brunette. And which do you prefer? Oh, providing the collars and cuffs match. We'll talk about that later. Let me...